Morjens vaan ja tervetuloa uuteen vuoteen, uuteen unboxerin, uuteen kaikkeen hienoon. Tuota noin niin, hei mä vaihdoin tätä, vähän tätä nimeämiskäytäntöä tossa, että aikaisemmin mulla oli video unboxer season 3, mutta se season on oikeastaan tarkoittanut hevon vittua, se tarkoitti sitä, että missä järjestyksessä mulla nämä juustolaatikot, joita muuten by the way on enää siinä niin tämän jälkeen tuota, no niin, viisi jäljellä. Niin, siinä järjestyksessä, missä nämä laatikot on mulle saapunut, niin se oli aina niin kuin seasoni, mutta ei siinä oikeastaan mitään väliä. Koska niin kuin kun nämä laatikot loppuu, niin kyllä mä varmaan senkin jälkeen unboxeri videoita teen, koska kyllähän mulle sitten niin saapuu, ei välttämättä niin juustolaatikollisia filmejä, mutta kuitenkin varmasti saapuu joitain laatikollisia, niin no. lisää varmasti on unboxer-herkkua tulossa, joten siksi tän nimi on ää, Video Unboxer 1 kautta 2019 tai jotain muuta vastaavaa, mutta joo, tajuatte pointe, ja tuota noin, niin hei, joo, oli viimeksi hienot live-lähetykset, kiitos kaikille live, live oli hauskaa chattiä, tässä nyt varmaan ensiesityksessä on varmaan tää chatti tossa nyt vielä jo käynnissä, moro vaan kaikille sitten, ja tuota noin, niin... Öö, Tosiaan, tämä piti sanoa, että 5, 5 laatikkoa on jäljellä ja tuossa on kuusi, kuusi mulla oli vähän mail callia, että mennäänpä vähän katsomaan. Ja tota, tosiaan tämän, tämän ohjelman teema on sitten vähän niin kuin tämmönen joulun jälkeinen ja uuden vuoden aikainen lihaskunto lihaskuntotreeni. Eli siis katsotaan isoja muskeleita tuolla supersäkissä, mutta tota, no, niin eipäs nyt mennä asioiden edes sen enempää, vaan aloitetaanpa tämmönen unboxaus. Ja hei, mulla on mail tässä sitten, jo. Käydään se ensin mail-callit läpi ja ensimmäinen vuosi alkaa pirtiästi semmoisella elokuvalla kuin Raiskaus. Kyllä, kyllä. Tämä vuosi käynnistetään raiskattu. Ei kun ei täällä ollut raiskaus, vaan raiskattu elokuvalla. Hyhy, hyh, tämä kansi kyllä antaa kyllä niinku käsityksen, että tämä on niinku joku todella saastainen äh, raiskausfilmi, mutta ymmärtääkseni tämä on joku siis TV-elokuva tai joku semmonen tosi kiltti. Ja Tähän on toisellakin kansilla julkaistu Suomessa, joka voidaanko studio saada se kansi tuohon, kiitos, joo, niin, tota, no, niin toiset kannet, kuten näette, ne on vähän, vähän kiltimät, eli siinä Big Partnerin miehet on sitten lähtenyt vähän tämmöiselle äh, halvalle raiskausporno-linjalle sitten tähän, että niin, ne on varmaan laskenut, että juu, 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 kyllä vuokraamossa, niin ui, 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 nämä äijät, sadetakki miehet, jotka etsivät Uh, sen pornoelokuvansa kylkee jotain vähän, vähän niin kuin elokuvallistakin kerrontaa, niin ne varmaan kyllä heti vuokraa tää. Joo, elokuvan nimi on Lipstick, ja mä en oikeastaan sen enempää tiedä tästä mitään, paitsi että se on vissi joku TV-elokuva, kun siinä on se Mariel Hemingway, vai kuka se on, se on ollut paljon TV-tuotannoissa joo, joo se on tää Margot Hemingway. Vai sekoitaan vähän sen jotenkin siihen? No semmonen kilttitynän näköinen niin on tässä. Mutta joo, tää kansi on tosiaan vähän tommoinen häiriintynyt, mutta niin elokuva on varma, varmaan just sitä itseänsä katsomiskelvotonta kykkyä. Ja sitten toinen hieno, <coughs> hieno vuoden avaus uh, mail callissa on tuota noni, ui, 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 Eli Martin Siin ja siis Spacek. Karjesta. Terence Malikin kenties kuuluisammassa filmissä Badlands, tota joo, nuori Martin siinä, Tämä on vähän niinku tota, tämmönen pakomatka-elokuva, eli kuten tota, takakansi sen kertoo meille, tytön isä saa tietää romanssista ja kieltää Hollin ja Kitin tapaamiset, Kit päättää jatkaa suhdetta ja tappaa isän, ne pakenee Hollin kanssa, sitten ne pakenee tällä. Ja mä oon tämän nähnyt tos, tos, tos tosiaan miljoona vuotta sitten, ja oli tosi kovat odotukset, koska niin olen kuullut, että tämä on niin kuin true romance, Tony Scottin true romance, mikä on yksi mun suosikki filmejä, niin on kuulemma vähän niin kuin remake tästä, mutta niin ei todellakaan ole. Uh, ehkä tuo idea voi olla samanlainen ja sitten Hans Zimmeri vähän mukaile, mukailee tätä tota, musiikkia, mutta niin kuin, muuten niin kuin, täysin erilaiset filmit kyllä. Ei huono ollut, mutta niin kuin, siis selvästi mun pitää katsoa tämä uudestaan, koska tämä on klassikko filmi ja kenties silloin junnuna kun katselin tämän, niin tuota, tai junnuna varmaan oli varmaan joku 18-19, kun tuli telkkarista, niin tota, katselin tän, niin varmaan odotukset oli ihan erilaisissa filmissä. Kyllä te tiedätte, että jos odottaa jotain ihan muuta ja sitten kun näkeekin sitten niin toista, niin sitten on silloin, että vittu mmm, on paska. No en mä niin ajattele, että tämä oli ihan paska, mutta niin vähän pettymys. Mutta hei, pitää katsoa uudestaan ja tää on tietysti Warner-kasetti, joten riskinä on aina, että se on kurapaska nauha, mutta tää oli... Germany kasetti, mutta ei Agfa. Tää on tämmönen joku German joku plankkonauha ja siis kaappasin sen just tänään ja siis hyvässä kunnossa oli niin kuin ostaja, ei kun myyjä, myyjä vakuutti, ostin tämän sieltä Facebookin myyntiryhmästä. Hyvässä kunnossa näytti olevan kyllä kautta linjaa ja se on, se on kyllä hieno, hieno homma. Ui, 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 ui no niin, sitten vuoden ensimmäinen ei juusto laatikko no, Mitäs täällä on täällä? Mä vähän vihjasin siinä mun live-lähetyksessä, että vaalean sinistä kamaa on laatikko täynnä. Mikä ei nyt ole mikään kauhean hieno juttu, mutta niin siinä sitä on. Eli Juno Media. Jackals, joo, tässähän on hieno kansi kyllä. Ja tuota no niin, Scouras Pictures Release. Eli jotain. Wilfer Primli on tuttu kasvo muun mm. muassa The Thing-elokuvasta. Joo. En tiedä tästä elokuvasta mitään, mutta sen mä tiedän, että se on Junomedia, ei kauhean harvinainen ja tuota noin, niin, ö, hieno kansi. Ja tuttuun tyyli tämmöiset hienot siniset yhtenäiset kannet näissä monessa on. Mutta niin Junomedissa on sekin paha kirous, että tuota noin, niin nämä on tota... Nämä on näitä pahamaineisia, just German, tai Hetkinen, joo, tässä ei, tää onkin tässä olekaan mitään labeliä, mutta näitä pahamaineisia kasetteja, niin tosi huono tosi laat, huonolaatuisille kaseteille on printattu nämä tota, Junomedia. Eli siis, ja mukaan lukee siis niin kuin, näistä, tästä laatikosta, mun mielestä niin kuin, kolme oli siis täysin, täysin käyttökelvotonta, ja mun mielestä Jackals oli yksi niistä, että se oli niin paska, että ei sillä kyllä tee mitään, joten mä vapautan tämän tota, noin, palveluksesta. Noin. Hyvää, hyvää se ei enää vaivaa ketään. ketään tuota noin, niin. Eli se on, se on nyt tuota noin, niin vapautettu poistumaan tästä maailmasta ja siirtymään videokasettien taivaaseen. Hei hei. Jep, mutta kannet mä pidän, se on hieno. Ja, ja tietysti Junonbenian alkuperäiset kannet vaihtuu johonkin toiseen. Mulla varmaan joistain noista puuttuu semmoinen. Niin. Bliss! No niin, sitten tässä on vähän tämmöinen seksiä kannessa. Te on joku tämmönen yliluonnollinen romanttinen elokuva vissiin. Directed by Ray Lawrence. Anthony Bukle on tuottanut ja pääosissa on Barriotto Lynette Kurran. En mä, tekijät ei sano mulle yhtään mitään. Mutta mielenkiintoinen juoni. Eräänä päivänä Harry Joy saa sydänkohtauksen ja kuolee. Kovin erilaiseksi muuttuu Harryn elämän, no varmaan kun kuolee. Harry Joy on menestyvä liikemies, jolla on kaunis vain ja kaksi sulasta lasta. Harry on onnellinen mies, mutta sydänkohtaus hajottaa hyvässä järjestyksessä olevan elämän. Harry kuolee, mutta palaa takaisin rajan takaa ja näkee täyshullun maailman uusin silmiin. Hänen poikansa muhinoi hänen parhaan kaverinsa kanssa. Hänen poikansa haluaa maata sisarensa kanssa ja liittyy New Yorkin mafiaan. Hänen tyttärensä liehuu villien pukkareiden kanssa ja hänen autossaan istuskelee elefantti. No niin. Kiistattavuuden mielettömin komedia. Pelottava, kiehtova, hullunhauska ja ehdottomasti erilaisin näkemäsi elokuva. No niin, no sehän kuulostaa kyllä varsin mielenkiintoiselle. Bliss. Ui, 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 ui. The Men's Club. Growing up is hard to do. The Breakfast Club, The Big Chill and now The Men's Club. Tässä on kovat näyttelijät. Roy Snyder, Treat Williams, David Dukes, Stoker Channing. No en mä tiedä kuka se on, enkä tiedä kuka on Cindy Pickett, mutta myös näyttelee toi tota, noin niin Harvi Keitel näyttelee tässä. Ja ohjaus on Peter Medak, joka on, on ohjannut esimerkiksi semmoisen hienon rikoselokuvan kuin ää, Romeo is Bleeding. Eikö se ollut Peter Medak? Vai oli... Joo, ja sitten oli State of Grace. Oliko nämä kummakin Peter Medakin? Nyt heitin, heitin kyllä niin kuin ihan ulkomuistista, mutta niin kuin kuitenkin Peter Medak on, on enemmänkin näitä rikostrillereitä tehnyt sitten. Mutta niin kuin tämä ei vaikuta semmoilta, vaan tämä vaikuttaa semmoilta, että joukko äijä jauhaa paskaa ja sitten niin kuin tekee kaiken näköistä. Tämä oikeastaan haluan nähdä niin kuin ihan jo tämän niin kuin men's club castingin takia kyllä. Jos se kerrotaan niin miksi tässä on tämmöinen nainen kannessa? Sitä mä en tiedä, mutta kenties junomedian äijä osaisi selittää sen. Ja se varmaan voisi selittää myös senkin, että tuota noin, niin... Minkä vitun takia te olette käyttänyt niin paljon Akfan Kermany-kasettia? Koska siis vaikka ei Junemedia nyt kovin kummonen julkaisija on, mutta niillä on muutamia aika hyviä, hyviä kasetteja, esimerkiksi Hellraiseriä ja Hell Comes to Frogtownia ja sitten niillä on tota, no niin Kirjo H. Santia, muutama hyvä filmi, mistä minä pidän ja kaikkea tosta pientä kivaa, mutta niinku nämä on usein niinku tosi huonossa kunnossa. Sitten kirjoho Santiakosta puheen ollen. Tässä on. Oi, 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 silkkiä kirjoho Santiakosta. Oi, oi, siellä se lukee maagiset sanat. Eli kirjo ja H ja Santiago. Tuottanut ja ohjannut. Kyllä, se on parasta mahdollista tavaraa, mitä Filippiinetä tuo. Ja mä oon nähnyt tämän aikaisemmin ja muistaakseni tämä filmi oli kyllä tosi paska. Mutta joo, eli tässä on tämmönen silk etsivä, joka mukaan uskotellaan, että tämä on jossain tuolla no, niin Miamiissa vai jossain, vaikka tämä on oikeasti kuvattu jossain Manilassa tai jossain siellä Filippiineille suunnassa. Mutta joo, aika vaisu, vaisu, filmi, ja tätähän saa ilmeisesti blu rayille ja tässä muistaakseni tästä on jatko-osakin, sekin on peräti, onko se sitten myös junomedian julkaisema, en tiedä. Mutta joo, siis tavallaan vähän niin kuin uudestaan hain tätä hyllyyn, koska niin kuin tämä tää tota niin, kyllä se niinku kirjoho Santiago, Santiago kaikki filmit kuuluu hyllyyn, mutta jostain syystä tän aikana sitten vein pois. Mutta tää kyllä tarvii varmaan tutustua uudestaan, siis muistaakseni nyt tylsä, siis ennen kaikkea helvetin tylsä. Mutta tarvii katsoa uudestaan, kyllä. Sitten joku tämmönen Paddy Rocks, eli joku seksuaalinen komedia taas. Just when you do, thought sex was no laughing matter. Joo. No, tää on joku tämmönen. Joo. Hervottoman hauska komedia siitä ja sen puutteesta ja sitä voi saada liikaakin. Entä mitä tapahtuu perillä Pätin luona, se jääköön yllätykseksi? No, no tää on joku tämmönen, kansi ei todellakaan mitenkään kauhean houkutteleva, eikä, eikä takakansikaan kyllä, eikä nimi, ei, tää ei oikein anna mitään, että, että, että niin kun, en tiedä kyllä kuka, kuka tämän on aikanaan julkaissut, tai siis kyllä mä tiedän, no, se on tietysti Junomedia julkaisu, mutta kuka tämä on vuokrannut, no, ei tässä niin kun, oikein ole mikään mitä vetoisi, vetoisi kyllä, niin, ainakaan meikäläisen heittäkää te sieltä kommenttia, jos, jos teistä niin joku näistä oli ihan vitu siisti. Hyvin kyllä olette heittäneet aina kommenttia. On mukava aina tulla näihin, tota, näihin live chatteihin sitten. Aina se on aina hauska. hauskaa aamupuhdetta lauantaisin. Jep, mennään eteenpäin. Taakse poistu, Kompat Academy. No niin, mitähän elokuvasarjaa tässä ehkäpä apinoitaisin? Hmm. Olisiko se kenties Back to the Future vai B, kenties tota, Lethal Veapon vai C. Poliisiopisto. Mitäs veikkaisit? No, tää näytti kyllä harvinaisen heikolta komediafarsalta. Ainoa, mitä mä tästä tiedän, on se, että tässä on toi Chris Waldien, toi, toi, tota, toi, mitä näyttelee sitä tytärtä, tuossa Mieletön Kesis-elokuvassa. Se näyttelee tässä jotain treeni miestä, te treenaajaa tai kouluttajaa. Ja sitten tietysti tässä on George Clooney on myös niin kuin ehkä ensimmäisistä rooleistaan. Katsokaa, vaikka täällä se lukee Robert Coop, Keith Gordon, Valley Ward, George Clooney on siinä, joo. Ja George Clooney näyttelee tämmöistä vähän niin kuin hard-ass tyyppiä, vähän niin kuin ton Mauserin vastaavaa, mikä on poliisiopistossa, tai se mikä se toinen oli tää, tämä se toinen kapteeni, mikä aina vittuilee Mahoneille, mutta niin vähän sen tyylinen rooli sillä tuntuisi olevan tässä, mutta niin kuin, en, en, ole kyllä elokuvaa nähnyt. Ehkä, en, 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 tiedä kyllä, hinkuanko nyt välttämättä sitä kauheasti katsomaankaan. Sitten tämmönen Neil Jordanin filmi, eli Neil Jordan on tehnyt muun muassa ton äh, äh, Company of Wolves ja Crying Game, ja sitähän se, Crying Game, se tuli sitten sellainen maailman maineeseen, ja tässä on tämä sama äijä, ketä näyttelee Crying Game myös, eli Stephen Rea on, näyttelee pääosaa tässä. Ja John Burman Film, dire, mikä, a John Burman Film, Directed by Neil Jordan. Miten se voi olla John Borman elokuva, jos se on ohjannut Neil Jordan, en mä tiedä. Vai on, onko tämä joku John Borman joku äijä, ketä toi näyttelee? En mä tiedä, koska tätäkään en ole nähnyt, mutta joku tämmöinen rikos, rikosjännäri se sitten on. Nuori mies joutuu kylmäverisen murhan silmän näkijäksi ja aloittaa omat tutkimuksensa murhaajien kiinni saamiseksi. Tämä elokuva on armottomasta kostosta. Danny on tavallinen nuorukainen, joka harrastaa soittoa saksofonia, sa soittaa paikallisessa tanssipaikassa ja tapaa viehettävän Annien. Annie. Edän iltana koko tanssipaikka räjähtää kappaleeksi ja myös Annie saa surmansa. Kuka on tapana, tapana, takana ja miksi? Olisikohan tämä taas joku tämmöinen irahomma sitten? Voi ehkä olla, siltä se vähän vaikuttaisi. Mihin oli muuten toi Crying Gamekin vissiin. joo, jos oikein muista, joo. Sitten tässä näyttää, tää on hauska, tää muuten on junomedia-filmi, joka ei ole tota noin niin sinikantinen, vaan tää on tota noin niin tämmönen joku ihme kermanvärinen kansi. Eat and Run, eli tässä on joku marssilainen äijä, ketä muuten näyttelee tää äijä, ketä näyttelee sitä läskiä äijää, pormestaria tuossa Toxic Avengerissa. Niin tää näyttelee semmoista marsilaista, joka tulee maan päälle ja syö ihmisiä. Tää on komediafilmi. Eat and Run. Tämä on elokuva ylilihavasta muukalaisesta, joka pitää italilaisesta, ei sapuskoista, vaan ihmisistä. Katso Eat and Run. Tosi maukas komedia. Joo. No niin, eli New Line Cineman tuottama joku tämmönen kasarikomedia kyllä. Tämä on varmaan semmonen, mikä mun pitää kyllä katsoa, koska siis mä oon tässä hiljattain kattonut paljon niin kuin, tämmöisiä kasarielokuvia, mitä mä en aikaisemmin nähnyt, niin tämä on kyllä varmaan semmonen, mikä ehkä kannattaa katsoa, koska niin ainakin aihepiiriltä se, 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 on, niin kuin, sopii meikäläiselle. Ja sitten tässä on toi Ron Silver on pääosassa, että niin tämä ei ole ihan tuntemattomien tekemiä, tekemä sitten, ja siis varsinkin kun Nylain Cinema sen on tuottanut, niin se voi olla ihan katsomisen arvoinen juttu. Tietääkö joku siellä katsomassa että, tai kommenttikentässä, että kannattaako se katsoa? Varmasti joku siellä on nähnyt tuo. Ihan varmasti. Sitten vähän väliin tästä tuota, no, niin kasinovideo. Joo, tota noin niin, tota noin niin, siinähän sitä on, osa 1, osa 2. Joku tämmönen sarja, kuin Celebrity, välien vä, selvittely, ja siinä on Michael Beck, eli Warriorsista, Josep Pottom jostain filmistä, Ben, ben Master jostain toisestakin filmistä, ja siis tää on siis TV-sarja, kasinovideo, just tämmöstä niin kuin, todella ei-kiinnostavaa tuotantoa, kasetin kesto peräti 180 minuuttia ja tämä toinen kesti. Ja tämä on 143 minuuttia, että huh huh, melkoinen perseen ja se on, kun tän alkaa, alkaa, katsomaan tämän minisarjan kokonaisuudessa. En aio kyllä niin kuin ihan suoraan sanottuna, niin kuin en, en, kyllä niin kuin, en voi kuvitellakaan, että, että niin kuin, jaksaisin tai olisi aikaa missään vaiheessa elämää, Mä tiedä. niin kuin edes eläkkeellä olisi aikaa katsoa nämä, nämä kyllä. Eli ei sillä, etteikö se varmaan niin kuin olisi ihan katottava, mutta niin kuin ei vaan niin kuin kiinnosta, ja niin kuin, hyllyt on väärällään kaikkea muutakin kyllä sitten. Varsinkin siihen mennessä varmaan sitten, kun sinne eläkkeelle joskus pääsee, jos pääsee ikinä, en tiedä. Oho, Rags to Riches, jälleen kerran sitten niin kun, öö, mennään takaisin sinikantiseen junamedioihin, ja tämä on sitten ilmeisesti joku Full House kasarisarjan pilottijakso, eli näytti vahvasti musikaalille, komedialle, ja siis justiin semmonen, niin mitä minä en vaan katso, että niin ja tästä kasetista, niin kun, en mä tiedä, on, näkeekö näitä, nä näkeekö yleensä junamedia, ei välttämättä ihan nykyään enää niin kauhean use usein näe esimerkiksi huutanitissa tai Facebookin ostomyyntipalstalla ei välttämättä usein näe, että niin kuin ne ehkä alkaa olla vähän sellainen, no en, vittu, en nyt vittu missään vaiheessa väitä, että nämä niin kuin kaikki arvokkaita kasetteja, mutta niin kuin harvemmin näkee Junomedian Juno, juno -median sinikantaisia myynnissä kyllä. Mutta siis se on niin tarjonta on niin kuin pääasiassa just tätä paskaa. Ja siis, niin varmaan osa syynä on se, että niin kuin monet näistä on tehty, on painettu justiin, niin kuin, no Nää on vailla labeliä nämä kasetit, mutta niin uskokaa pois, monet niistä on tosi huonossa kunnossa. Että sekin varmaan johtuu siitä, että, että niitä ei paljon enää myydä, koska ne on, monet niistä on mennyt jo paskaksi. Tosin sama voisi pärjätä kyllä Warner Home videonkin. Mutta niin mä veikkaan, että Warner Home videolla lähtökohtaisesti oli kyllä varmasti isommat painokset kyllä kuin Junomedia. Sitten hei, joku tämmönen ilman Meksikossa. Mik Joo, komediafilmi. Ja tässä näyttää olevan toi Hal Needham näyttelee jotain äijää. Siis, ei kun... Pat Hingle, mites mä sekoitin Hal Needhamiin sen, mutta Pat Hingle näyttelee tässä filmissä, missä sitten jotain, jotain tyyppejä, Onko tää joku tämmöinen komediaviritelmä, missä ollaan Meksikossa, varmaan tämmöinen Veijari Rikas komedia on kyseessä sitten, ja tätäkään en ole nähnyt, ja tässä ei ole mitään oikein mihin mä tarttuisin. Ei tunnettuja tekijöitä, ei tunnettua, tota noin niin tuotantoyhtiöä, ei, ei niinku oikein mitään, ei, tu, ei tunnettu elokuva, että niinku siis, ei oikein mitään, mistä mä oikein kertoisin tässä, mutta joo, kansi on ihan varmaan ihan, ihan kiva, Iha, ihan, ihan jees direkt by Ricardo Franco. Semmon, joo, sitten The Imposter, no niin, tässä on ainakin kansi kunnossa. Mä muistan tämän jo, tiedätkö, lapsuudesta tuolla elokuvaitossa, kun käytiin. Ja mun mielestä, tää oli ihan vitun ärsyttävä kansi, ja se on sitä ihan vieläkin. vieläkin. Että tässä on toi Lando Carlissian, eli Billy D. Williams on tässä kannessa. Jostain syystä siis, kannen tekijä on piirtänyt näin saatanan isot päät sitten. Että en mä tiedä, mikä niin on ollut tämmöinen visio siitä, että joo, tää kaikki automaattisesti helvetin hauskaa, kun liioitellaan päitteen kokoon. Mutta tässä on kyllä menty way overboard kyllä niin sen homman niin suhteen sitten, että, että he imposter. Öö, en oo ikinä elokuvaa nähnyt, tää on tutun näköinen kasetti, Tämä on monta kertaa ollut hollilla, mutta niin kuin, joo. Yhdessä he yrittävät taistella järjestelmää vastaan ja tehdä sen, mitä muut eivät uskaltaneet. Billy D. Williams ja Anthony Gary jännittävässä elokuvassa Palvusta takaisin Normaalin Elämä. Joo, Liikaa tekstiä. Too, too long, Did Not Read, joo. Mutta semmonen, ei, siis niin useimmat tän, Tän tota, niin, laatikon filmit ei, ei kyllä ansaitse mitään sen kummempaa kommenttia. Ah, tyhmää, halpaa paskaa. Joo, The Hard, uh, tai Hard vaan, wow. ja siis tässähän näyttelee Treat Williams, mikä on hieno näyttelijä kyllä, se on ollut monessa hauskassa filmissä mukana. Ei kun, mitä vittua, mä sekoitin sen toisen, Damn. no joo, ei mä sekoitin tämän siihen seuraavaan nyrkkeilyaiheeseen elokuvaan. Tää on joku toinen, toinen nyrkkeilyaiheinen elokuva, ja tässä on kans ihan, ihan, jees, kansi kyllä, mutta mistä tämä kertoo? Eddie Brennan, joka näyttelee muun muassa keskiön pikajunasta tuttu Brad Davis, niin tässä oli Brad Davis, joo, on loppuun nyrkkele, mutta hänen taistelutahtoissa oli vielä jäljellä. Eddie Brennan tunnettiin ennen, ennen, miehenä, jolla oli tappava oikea suora. Nykyään hän lastaa työkseen rekkoja, mutta koskaan ei luopunut ajuksepä palata kehiin ja ottaa, ja viimeinkin unelma näyttää käyvän toten. Hän saa tilaisuuden ottaa nuorta lupausta Salvador Manu... Nuellaa, Billy Costello vastaan. Leo jättää kuitenkin kertomatta Edille, että ottelu on järjestetty ja Edien on häviää. Kukaan ei usko Edien voittamaan. Kukaan ei halua Edien voittamaan. Mutta Edien on ylpeä mies ja hän haluaa näyttää. Oho, ja kuulosti kyllä niin, niin pitkäveteiseltä kyllä, että, niinku, että niinku en tiedä. Mikäs tää on? Niin nää on, näitä, nää on näitä, missään on näitä, missä sen kummemmin. Siis, niin kun, ja justiin se varmaan toi erä on niin kuin justiin tosiaan niin jostain Oho, saatana. No, tein ton. Jos, jos tämä häiritsi teidän tota niin keskittymistä, niin, tota noin, niin sanoin se, että tein sen sen takia, että te haart oli täysin katsomiskelvottomassa kunnossa. Että sitä kun pyöritti, niin justiin niin kuin, heti, heti niin kuin tuli, tuhat kiloa paskaa tuli kuvapäihin. Että siis just semmonen tyyppi esimerkki joka on niin se murenevaa sorttia. Että niin tuossa ei, ei niin mitään, mitään, iloa kyllä tästä kenellekään. Että siis roskikseen menee kyllä. Harmi kun meillä tuota muovin kiertys. Äh, roskakorja ainakaan vielä tuossa meidän talon pihalla. Mä joudun heittää ne tavalliseen sekajätteeseen sitten. Ja se vitu ni sotono, niin vitusti pörkölle. homo, pörkölle, niin perkele. <laughs> Joo. Tää, tää, tää on oikeastaan aika hauskaa. Mä tänään tehdä täysin tämmösen video, missä ei muuta tehdäkään, kun hakataan nimenomaan German aqua kasetteja paskaksi, koska ne on aiheuttanut niin paljon mielipahaa elämässä, niin tota noin, aika palauttaa, tiekkönen, kun ne ruotuu. Mutta joo, tää oli se toinen nyrkkeilyaiheinen Juno Media-filmi, puhuin, eli Dempsey, ja siinä on tota noin, niin, Treat Williamson pääosissa, joo. Ja tämä ilmeisesti kertoo sitä 20-luvun nyrkkeilistä, joku Jack Dempsey, mutta nyrkkeilyfanit varmaan voisitte kertoo, jos katsovat sen tarpeelliseksi, että onko se joku tosi kuuluisa ollut, mutta joku 30-40-luvun. 20-30-40-luvun nyrkkeilijä Jenkeissä sitten, joo, tämä on varmaan just tätä, mutta niin kuin varmaan Treat Williamsin takia tämä voisi joskus ehkä jopa katsoakin. Ja sitten Christopher Walken. se on aina mies, jota on mukava katsella. Ja tätä, tämä on, siis on nähnyt Warzonein joskus, en millään muista kyllä yhtään mitään, mitä tässä tapahtuu. En millään jaksa muistaa, oliko tämä hyvä elokuva, en mitään. Mutta niin kuin joo, Christopher Valkenin takia kannattaa melkein katsoa mikä tahansa elokuva, kyllä. Onko uljaampaa seistä ja kuolla kuin juosta ja elää? TV-reporttiri Don Stevenson on nähnyt sodan runtelemassa Beirutissa jokaiken. Hänen hänen kurjuuden Israelin agentit terroristit Hän ei kuitenkaan halua sekaantua mihinkään. Mutta kun hän tulee, tulee tilaisuus PLO-johtajaa, Aika alkaa tapahtuma ketju, joka aikana Don joutuu ottamaan kantaa. Väärä mies kuolee. Don joutuu mukaan sota takaisin, takaisin kään. takaisin kään. Mitä? Sota näyttää näyttämön takaisin käänteisen, niin siis joo, joo. jotain näytä tv ruudussa Pakoisleirin tapahtuman todelliset taustat alkavat selviä. raju toiminta elokuva. Tämän päivän kovasta todellisuutta lähi -idessä. No, itse asiassa asiat ei ole juuri muuttunut yhtään piskään niin kuin tässä sitten, siis tämä on vuodelta 1986, eli Eli niin kuin ne ei ole saanut mitään niin kuin 30 vuodessa niin kuin yhtään niin kuin paljon eteenpäin, paljon paskaakaan siellä. Että edelleen siellä Gaasassa, länsirannalla, siellä, niin kuin, siellä, siellä israelilaiset ja, muuslimit muslimit riahuu siellä, sitten palestiinalaiset ne riahuu siellä. Joo, joo siellä on semmoinen. Kun perustetaan tuommoinen israelilaiset valtio keskelle tota noin, niin kuumaa pistettä jonkun vanhan satukirjan mukaan, niin, tuota noin, niin voi odottaa, että tuota noin, niin ongelmia saattaa alueella ilmetä kyllä. Semmonen poliittinen kannanotto tähän väliin. Out of control. Ja hei, joo, tässä on siisti kansi. Ymmärrätte varmaan, mistä puhun. Ja tuota noin, niin tässä on myöskin siisti ohjaala Allan Holtzman, joka on siis Roger Kormanin tallista. Ja tuota noin, niin se on tehnyt paljon hyviä filmejä, kuten... No oikeastaan mä tiedän vain yhden, Forbidden Worldin. Ja sitten näköjään tämän Out of Control-filmin. Joo, ja tota noin, niin oliks tääkin, ei tässä ei ole mitään New World Cinema tai mitään semmoista, mutta kuitenkin kyseessä on kahdeksan haaksirjat rikkoilutena nuorta taistelee elämästään järjestäytyntä rikollista vastaan trooppisen paratiisen kätkeytyy helvetillinen takapiha. Nuuri, no joo, en mä jaksa lukea, mutta tää on varmaan joku tämmönen tosi B-aktioner, jännäri, joku semmonen. En tiedä, voi olla ehkä hyväkin, mutta mä en sitä ikinä saa tietää, koska tää oli tosi paskassa kunnossa. Tää oli kans just näitä, mikä suuttaa se helvetisti noita niinku kuin, Mikäs täällä luki? Norve. saakeli norjalaiset on tällä hetkellä kertaa ollut tehnyt sitä, niinku kuin, sitä Koltosia. Joo. Adios. Hastalaista. Satanu. Die, motherfucker. Die. Nyt mä joudun imuroimaan, mutta olisi mun muutenkin pitänyt imuroida. Joo. Siitä vielä kertakin päällä. No niin, saatana. Sitten viimeisenä Junomediana meillä on Crime Story. Ja tämähän on Abel Ferrar, ei joku jotain jaksoja saattaa olla Abel Ferrara ohjannut, mutta niin kuin Michael Mann on tuottanut ja ilmeisesti tämä on ennen tehty kuin Miami Vice. Eli tässä on Dennis Farina ja tuota noin, niin tässä ollaan Las Vegasissa. Muistan kyllä, tämä on tullut MT, MTVltä vissiin telkkarista silloin 80-luvulla ja muistan kyllä katselleen, koska siis tämä tunnusmusiikki on ihan klassikko tässä. Se on se joku biisi, en mä muista, se ei tätä tätä niin kuin sarjaa varten tehnyt, mutta se on se klassinen biisi, mikä vähän väliä varmaan soi nykyäänkin vielä radioissa kyllä. Mutta se oli sellainen hienosti tehty siinä alkutekstejä. tätä tuli pentynä katseltua kyllä, vaikka ei varmaan olisi ollut ehkä aihetta. Katsoo, mutta niin joo, ei, nyt en osaa sanoa yhtään, onko tää hyvä vai siis niin kuin kannattaisiko tätä nykyään enää katsoa, siis tuskin, koska tämä on just tätä television aikakautta, että televisiot, sar, sarjat oli aika kilttejä kyllä ja, ja tuota noin, niin siis melko kliseisiä kyllä, että niin kuin, en ole varma, tiedätkö, niin kuin, voi olla, että olen väärässä kyllä, mutta niin kuin, saattaa kestää kyllä tovi, että mahdollisesti käyn tota noin, niin tämän kimppuun, jos koskaan. Ja tuota, no niin tässä, kuten huomaatte, tämä on tämmöinen niin kuin tuplakasetti, eli tämä on iso, iso, kotelo, mikä on aina ihan siistiä kyllä. Ja nämä yllättäen kyllä nämä kummakin kasetit oli ihan, ihan hyvässä kun Ei vittu, ei vittu, ei vittu, mä unohdin töihin, kun siellä mä kaappasin ton, niin unohdin sinne, sinne videoihin vissiin tämän toisen kasetin tästä, mutta niin, nämä on sitä itseensä. Jees, joo, mutta siinä oli hei kuulkaas Junomedia. Ja sitten Meillä on kuulkaas vielä yksi kasetti Finkinolta. Kuusi rohkea naista, Imperial Entertainment. Joo, Mark Singer ja Kuusi jotain rohkea naista näyttelee tässä elokuvassa Kuusi rohkea naista. Tää on, joskus on nähnyt tämän, vein sen pois. nyt kun se löytyy tuolta yhdestä romukopasta, niin mä ajattelin, että tämä on kyllä justi siistiä, siistiä, meininkiä. Varsinkin kun tämä Imperial Entertainment, ne on julkaissut paljon hauskaa kamaa. Ja tämä oli yksi niistä, muistaakseni, varmaan ihan ok, ihan hauska. Tämmöinen ysärin ysäri, tota kalkkuna filmi sitten. Mutta Mark Singer ää, sarjasta V ja elokuvasta Beastmaster, se on aina, aina hyvä, hyvä näyttelijä tuota noin, niin sen filmejä kannattaa katsoa. Tää, mä, tuota, tarvii, mä pistän oikeasti tämän, tämän kyllä katselun Tää näyttää oikein hyvältä. Joku on varmaan siellä katsomassa. Ehkä nähdyt on, niin kertokaa mulle siitä. Joo. Jees, siinä meillä oli kolme täysin paskaa kasettia. Ja sitten meillä oli siinä, niin mitä tuossa nyt on, 15, 16, 17 uh, ihan, ihan toimivaa kasettia. Ja kuten huomataan, niin ei tässä niin kauhean kiinnostavia filmejä kyllä tässä Junomedia-boksissa ollut kyllä. Vaikka Junomedia, niin kuin sanoin, siellä on jotain hyviä, mutta niin kuin ei ollut kyllä niin kuin tässä, tässä satsissa niitä, niitä helmiä. Ja sitten Super Yeah! Woo! Yeah! Ui, ui, ui. Herkules, Lou no uskomaton Herkules. Hänet on, hän, hänet jolla on sadan miehen raavaan voimat, lähetti Zeus ihmiskunnan pelastukseksi. Ja Nordic Video, Nordic Video, hieno julkaisu, aika kohtalaisen harvinainen julkaisu tämäkin nykyään on siitä, että sain pulittaa tästä peräti 40 euroa sitten huutonetissä. Sori vaan sille huutokaverille, kenen, kenen tota, edestämään se vei, mutta niin tämä oli kyllä semmoinen must-have-systeemi. Must Eli siis tosiaan kyseessä on äh, Luigi Cozzin filmi tota niin, vuodelta 1982 tai 1983, ja pääosissa on Lou Ferrigno Her Herkulesilla. Ja mä oon nähnyt tämän monta kertaa. Nämä tota, Luigi Cozzin fantasiafilmit, äh, muun muassa tämä, ja sitten toi, sanotaan vaikka toi... Äh, Uh, Star Crash, niin ne on kyllä ihan ehdottomasti kalkkunafilmien aatelia kyllä, että niistä, niistä saa, Tällään, en mä tiedä, onko se nyt varsinaisesti kalkkunafilmiä, siinä on ihan tosissaan tehty, ja siis mä että ne on tehty tosissaan, niin kun, ne on tietänyt sen, että ne tekee vähän hölmöä, hauskaa filmiä kyllä, mutta siis ei missään nimessä ole tehty niin tahalteen komediaksi, toisin kuin esimerkiksi joku troma-filmi tai joku semmoinen, että siitä ei ole kyse. Mutta niin sen, sen näkee kyllä, että Luigi Cozzi on tehnyt näitä Herkules ja Starcras elokuvia kyllä suudella sydämellä kyllä, että se näkee siitä, että vaikka nyt ei Luinti Kotsi välttämättä ole ehkä niin kuin mikään ihmiskunnan paras, paras tota noin, elokuvan tekijä, mutta niin kuin se on ainakin tykännyt siitä, mitä se on tehnyt. Ja mä oon nähnyt sen, me tavattiin, käytiin tuolla Aaton kanssa oltiin Roomassa, niin mehän käytiin siellä Dario Argento kaukukaupassa ja ne nähtiin siellä sitten Luigi Kots ja mä kehuin tälle miehelle, että Oi, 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 a very good movie, very good movie, I saw your movie Contamination. Uh, I saw your movie Contamination when I was a little kid and when I went to school I told everyone that there, it was some stomach explosions and no, nobody believed me, nobody in the school believed me that there was such a movie in in Finnish, Finnish totta, tapes, but, but I I saw it and I like it very much And Contamination is one of, one of my favorite movies. Eli siis toisin sanoen, niin Contamination on kyllä mun mielestä Luigi Kotsin ehkä paras filmi, koska sillä on niin suuret nostalgiset tuota noin niin, vaikuttimet on meikäläiseen kyllä, koska tosiaan näin sen lapsena sitten Contamination kuoleman koura. Ja tuota noin, niin, oikeastaan se on varmaan niitä filmejä, mistä, mitkä sai, mutta sitten niin kun, rupeamaan tämmöiset leffa freakiksi friikiksi, meinasin sanoa nörtiksi, mutta mä en halua käyttää Karon Cam tuotenmerkkiä tuotemerkkiä tässä. Ja toinen oli tietysti Alien 8 matkusta, nämä on vähän samankaltaisia filmejä, onhan tämä Contamination vähän niinku kopio tosta Alienista. Mutta joo, siinä on Herkules, ja sittenhän mulla vanhastaan on ennestään jo tuoda Herkules 2 raakaa voimaa. Ui, kun no, on hieno, vittu kyllä. Tässä on kyllä niin siisti kansi, että ei mitään järkeä. Siis niin kun, tää on niin kun, vittu, tää on mahtava. tämä on ihan saatanan siisti. Ja tää on Canon Groupin, onks tää omaa tuotantoa? Taitaa olla Kolan Globus tuotantoa, eli siis ne on antanut Luigi Kotsille sitten rahaa tehdä tota noin. Ja siis jos ihmettelet että tässä, että Louis Coats, mutta se on oikeasti, se on oikein nimi on Luigi Kotsi antanut Luitsille rahaa tehdä jatko-osan tälle tuota, mahtavalle herkules elokuvalle ja pääosassa jälleen Lou Ferrigno. mahtavinen, lihaksinen sekä näyttelijän taitoinen kyllä, niin kuin, tuota, noin. se on kyllä Lou Ferrigno omaa luokkaansa kyllä, niin kuin. Jos, jos, mietitte, että Arnold Schwarzenegger ei välttämättä ole ehkä maailman paras näyttelijä, mikä on mun mielestä väärä väite. mutta niin kuin, jos joku siellä miettii, että se ei ole välttämättä maailman paras näyttelijä, niin katsokaapa Luigi Kotsin näyttelysuoritosta kyllä, että siinä, siinä kyllä alkaa tulee varmaan niin kuin Arnoldia kohtalaisen pian ikävä sitten. Joo, ja kun kerta jakson, niin siis tässä oli vielä, mullahan löytyy dvd löytyy tämä niin, double feature mgm usa USAsta löytyy nämä kummakin hienot filmit kyllä, niin kuin, samoissa kansissa sitten kyllä tämä. mutta niin kuin, kuten huomaatte, niin kuin, tämä kansi on kyllä niin kuin, paljon, paljon huonompi kuin tässä, mutta niin kuin, nyt siis kansi on näköjään sama kuin Tuota noin, niin tässä suomalaisessa VHS. Eli tämä on tämä ykkösen kanssa, niin näyttää siltä vähän. Ei, ei, se ole kyllä samanlainen. Tässä se pitää, pitää miekkaa tuolla tässä sillä on kilpit. En tiedä. Mutta niin tämä on kyllä kiistattaa näiden kansien kyllä kunku tämä, tämä tota Herkules 2 raakaa voimaa. Ui, ui, ui. Menkää ihastelemaan tuota näitä kansia. Ne löytyy sieltä kyllä tuota noin, niin pääset näkemään kokonaisena kunnollisena versiona rauhassa tutustumaan näihin. Joo. Mutta joo, siinä on Herkules, Herkulesta kerrakseen herkullisia kasetteja ja levyjä kyllä. Ja koska niin kuin tämän jakson teema on lihakset, niin otetaan tähän vielä loppuun. Seitsemän raivoisaa gladiaattoria. Ui, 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 lui, Ferrik, no, lui, lui, Yes, yes, vittu, ui, ui, tää on kyllä saatana hyvä. Ja tuota noin, niin Kannon Group tuotanto taas on kyseessä ja ohjaajan tällä kertaa on Bruno Mattei, ei Luigi Kotsi, mutta niin kuin Lou Ferrigno kuitenkin näyttelee tässä, tulkitsee vähän samalla lailla tätä lihaskimpun roolia. Siinä missä nää oli tarinoita Herkuleksesta, on tää vähän niin kuin remake tosta Akira Kurosavan seitsemän samuraita filmistä. Eli tässä täällä on niin kuin seitsemän raivoisaa gladiaattoria, mutta tässä niin kuin juoni on about samaa, että ne menee kaupungissa toiseen hakee hakee tota noin, niin, gladiaattoreita seitsemään sellaista jotain uhkaa vastaan, mitä se nyt oli, mitä vastaan ne taistelee. Ja tossa on uhkia Sabrianisianiko siinä on tota, oliko toi Sybil Dunning, muuten Sybil Dunning näyttelee muuten tässäkin elokuvassa, Herkules ykkösessä, ei varmaan kakkosessa, koska mun mielestä se oli pahis tässä ykkösessä, mutta joo. E, no joo, joku, joku povisa, povityttö siinä on kyllä kannessa. Ja hieno kansi, kyllä tämäkin. oikein mahtava. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kuin nämä kaikki kolme äh, lihaselokuvaa Low Ferrignolta, mitä tässä nyt esiteltiin, niin on melkoisen harvinaisia kyllä. Vaikka nämä on selvästi uudempia julkaisuja, varsinkin tämä, mutta niin kuin ei kyllä seitsemän raivoa saa gladiaattoria, niin ei kyllä kauhean, kauhean usein näe myynnissä. Eikä Herkules kakkosta, eikä Herkules ykköstä. Että kyllä säkä on käynyt, jos semmoinen löytyy Hyllystä, tai jos sen sattuu bongaamaan jostain kirppikseltä. Että korjatkaa ihmeessä nämä mahtavat, hölskyvät lihakset talteen sitten. Pirusoikoon, se on mahtava. Ui, ui, ui. Yes, uhu, uh. no niin. Semmonen hei vuoden ensimmäinen unboxaus. Ja tuota, no niin, kirjoittakaa kommenttikenttään, mitä piditte, kirjoittakaa kysymyksiä, jos semmosia ilmaantui, ja tuota noin, niin ei muuta kuin jatketaan kuule. Hyvällä vauhdilla kuule tulevaan alkavaan vuoteen sitten tästä. Ja muistakaa tosiaan sitten tykätä tästä ja kanavasta ja käydä siellä Videospaceen sivuilla, koska se on hieno, jos siellä käy porukka ja ihmiset oikeasti käyttää sitä palvelua, missä näkee isot, isot kansiskannit näistäkin, näistäkin hieno, hienoista teoksista kyllä. Se on videoestetiikkaa, kasariestetiikkaa, se on mahtavaa estetiikkaa, estetiikkaa parhaimmillaan. Joten sinne sitten siis ja meikäläinen soittaa musiikkia tähän loppuun. Nyt!